toivoisin, että lähihoitajillekin tulisi tämmöinen osaamispassi lääkehoidosta. Ja se voisi myöskin koskea opiskelijoita. Täällä mun työpaikallani opiskelijat voivat antaa lääkkeitä ainoastaan ohjaajan valvomana. Ja esimerkiksi insuliinipistokset niin ainoastaan ohjaajan valvomassa. Ja lääkkeitä ei esimerkiksi saa antaa tällä hetkellä muut kuin koulutettu henkilö. Ja lääkehoidon osaamisesta, niin mun työpaikallani meidän täytyy antaa osaamisen näyttö, esimerkiksi juuri insuliinin pistämisestä, laastarin laittamisesta, silmätippojen antamisesta ja lääkkeiden jakamisesta. Ja sitten myöskin täytyy osata lääkelaskut ja vastata